Jehovan todistajat. Hei, tässä on Sami. Hei. Mulla olisi yksi kysymys sinne, onko se nyt sitten, onko se palveluosasto vai? Riippuu vähän mikä kysymys, mutta varmaan joku hengellinen vai? Joo, taikka siis tuosta verkkokirjastosta. Onko se niin kuin asiaan liittyvä kysymys vai niin kuin käyttämiseen enempi? No sekä että, mutta siis ihan näihin julkaisuihin ja tämmöisiin liittyvä. Kun sitten käännösosastohan, tai siellä niin kuin, fyysisesti, se on niin monimutkaista tämä, kato. Niin. Kun sitten ne, mikähän osasto se nyt sitten, minkähän tyyppinen se sun kysymys oli? No vähän niin kuin siitä sisällöstä, että kuinka mä niin kuin löydän niitä, taikka siis kuinka mä nyt muotoilisin. Mä en löydä niitä vanhempia julkaisuja, että se olisiko se niin kuin 1970, että sitä vanhempia mä en löydä tai sillä tavalla. Okei, no sit se on, mä oikeastaan osaan sut neuvoa siinä tapauksessa. Niin osaatko? Joo. Sun pitäisi mennä sinne verkkokirjastoon. Mikä sulla on niinku auki? Mulla ei ole tässä nyt auki, että mä soitan vaan niinku tästä asiasta. Mä en ole nyt koneella, mutta mä muistan kyllä sen. Mä yrittäisin sulle nyt vähän tälleen ihan hetkinen, niin mä aukasin itselle. Että jos sä meet IV.org-sivuille. Joo. Ja otetaan vaihda vielä kielen, kun mulla on näyttää olevan täällä nyt suomeksi. Tai englanniksi, niin otetaan mieluummin suomeksi. Se IV.org, se ihan se alkusivu. Ja sitten jos sä kelaat sinne ihan alas, niin siellä on Vartiotornin verkkokirjasto. Juu, siitä puhutaan. Kyllä. Joo. Niin siellä on ne vanhat. Se on tuttu, joo. Ja sitten kun sä meet esimerkiksi siitä, jos sä painat sen, ootas nyt julkaisut ja vartiotornit. Joo, niin sitten täällä tulee vuoteen 50 ja sitä enempää ei ole. Niin. Niin tästä mä olisin halunnut kysyä, että niin kuin lähinnä sitä, että miksei niitä löydy sitten vanhempia, kun niitä... No kun ei niitä ole vielä ehditty saada sinne. Että kyllä niitä varmaan pikkuhiljaa sinne tulee lisää. Ei vaan oo vielä. Että olisiko joku, joka tietäisi tästä asiasta enemmän? Okei. No sitten. Mäpä sitten laitan sut tonne käännöspuolelle hetki. Joo, kiitos. Sulta soittopyynnön, kun mä en pystynyt sinne kääntää. Niin hetkinen. Niin mä otan sun numeron. Tehdäänkö sillä, että mä soitan vaikka myöhemmin tänään, koska mulla on nyt itsellä tässä tilanne, että mä en pysty sanoa, koska mä voin vastata, niin mä soitan vaikka myöhemmin sitten. Okei, no niin kun, mäkään en pystynyt yhdistämään, kun meilläkin on täällä vähän poikkeusolot, että on niin... Osaisitko sä sanoa, että teillä on varmaan ruokailukin jossain kohti? Niin... Joo, se on 12, semmoinen ruokatauko 12-2 välillä on ehkä vähän huonommin väkeä paikkeilla, että joo. Jälkeen. Mihin asti mä voin soitella vielä sitten? Viiteen asti me ollaan niin kuin töissä. Aha, selvä. Joo. Niin mä... pyydä käännösosastolle, niin sitten... Joo. Onko mitään erityistä? Niin, sä et ole tietysti siinä enää paikalla. Joo, tässä on sitten joku muu varmaan. Niin, ketä mä sieltä sitten pyytäisin, jos vai yleisesti vaan sinne? Mutta kun sä et tiedä sitä aikaa. No mä enpä nyt kokeile, jos se vastaisi, mä saisin käännetä. Ootas vielä vähän, jos
jos mä saisin kännykästä kiinni, niin menee liian vaikeaksi. Joo. Kiva on. No. Joo, selvä. Ei se kyllä onnistu. No, mä yritän myöhemmin sitten. No niin. Kiitos. Kiitos. Joo, hei. Moi. Moi.